Oikein paljon tervetuloa tähän Ursan esitelmätilaisuuteen, jonka piti olla livestriimi suoraan YouTubeen, mutta kuten aina välillä sattuu näiden asioiden kanssa, niin livestriimiä emme saaneet käyntiin, joten me tässä sitten, Anne Virkky pitää tämän esitelmän tässä näin, ja me lataamme tämän sitten jälkikäteen YouTubeen teille katsottavaksi. Oleellisesti sama kokemus, mutta yleisökysymyksiä ette pääse lähettämään, mutta sinne tietysti kommentteihin voi sitten laittaa kysymyksiä, ja me sitten vastaan siihen niihin kykyni mukaan, ja kysyn Annelta tarvittaessa apua. Mutta siis tämän illan esitelmä käsittelee erittäin tärkeää aihetta, maan lähiasteroideja. Nythän tähän on yhä enenevässä määrin tultu tietoiseksi siitä, että meidän lähistöllä tässä avaruudessa menee kaiken kokosta kiitäjää, siis avaruudellisia kiviä, ja niillä on mahdollisuus osua maapalloon, ja tilastollisesti voidaan päätellä, että lopulta sieltä jotain vähän isompaa tulee, koska jo pientä tällaista tähdenlentoja aiheuttavaa murua sieltä tulee tonneittain joka päivä meidän ilmakehään. Ja lisäjujuna tässä meidän illan tarinassa on Arecibon observatorio Puerto Ricossa, joka aika lailla tasan vuosi sitten kärsi mittavia vaurioita, kun tuo havaintolava, joka tässäkin kuvassa näkyy, putosi tuonne tuohon antennimaljaan, sanokaamme. Ja nyt koska Arecibossa toimii tämmöinen niin sanottu planetaarinen tutka, jonka avulla näitä maan lähiasteroideja pystyttiin erittäin tarkasti havaitsemaan. Nyt tietysti hyvä kysymys on se, että miten jatkossa, mitä me tunnetaan ja mitä me tiedetään näistä kappaleista tässä vaiheessa ja miltä näyttää alan tulevaisuus nyt Arecibon ollessa ainakin toistaiseksi pois pelistä. Meillä on tullut tästä kertomaan tähtitieteilijä Anne Virkki Helsingin yliopistolta, joka oli myös Arecibolla pitkään havaitsemassa. Ole hyvä, Anne. Kiitos, Anne. Joo, mä tosiaan olin Arecibon observatorissa töissä 5 vuotta sen jälkeen, kun olin väitellyt Helsingin yliopistolta tohtoriksi vuonna 2016. Siitä sitten lähdin muutaman kuukauden sisään Arecibon. Joo, mun väitöskirja oli tosiaan tästä planetaarisesta tutka-aiheesta, niin sinällään oli luonnollista sitten siirtyä sellaiseen tutkimusympäristöön, jossa ihan käytännössä tehtiin näitä planetaarisia tutkahavaintoja. Joo, lähdetään sitten saman tien tästä liikkeelle. Toimii. No niin. Eli ihan ensimmäiseksi, ihan yleisesti katsotaan vähän, miltä se aurinkokunta taas näyttikään. Eli tuolla vasemmalla ihan näkyy tämä iso oranssipallo, on tämä meidän aurinko. Ja sitten sieltä maan lähimmät planeetat, Merkurius, Venus, Maa, Mars. Ja suurin osa asteroideista, jotka me tunnetaan, on tosiaan tässä asteroidivyöhykkeellä Marsin ja Jupiterin ratojen välissä. Ja sieltä sitten Saturnus, Uranus, Neptunus. Ja Neptunuksenkin radan takana on kyllä paljon asteroideja. Kutsutaan Kuiperin vyöhykkeeksi tuossa Neptunuksen radan takana. Plutoon radalle asti ja sen taaksekin. Mutta tosiaan nyt tässä esitelmässä puhutaan lähinnä maanlähiasteroideista, jotka on tämän päävyöhykkeen sisäpuolella, jopa Marsin radan sisäpuolella. Ja miksi näitä asteroideja sitten tutkitaan? Ja tämä on ihan välttämätöntä ensinnäkin törmäysten torjumiseksi, kuten Anne tuossa sanoikin aikaisemmin, että kun niitä tiedetään, että niitä on siellä aika paljon, niin on sitten olemassa todennäköisyys, että sieltä joku isompi kappale sitten tulee vähän turhan lähelle. Mutta on myös tieteelliset syyt, eli kiinnostaa tieteellisesti, miten aurinkokunta syntyi ja kehittyi, miten planeetat on muodostuneet, miksi meillä on yleensäkään elämää maapallolla ja niin edelleen. Yleinen uteliaisuus, että mitä tuolla meidän ympärillä on tässä aurinkokunnassa.
Ja ehkä tulevaisuudessa voisi olla myös taloudellisia syitä, eli asteroidissahan on paljon arvokkaita malmeja, joita sitten sieltä voisi louhia ainakin noin teoriassa. No, kuinka todennäköisiä nämä törmäykset on? Eli nehän riippuu aika paljon tietysti siitä, että minkä koosista kappaleista puhutaan. Eli suurimpia asteroideja tietysti ei ole pitkään aikaan käynyt kovin lähellä, eikä tunnetakaan tällä hetkellä yhtään hirveän suurta asteroidia, siis kilometriluokkaa ja kymmenien kilometrin tai satojen kilometrin kokoisia asteroideja, jotka olisivat jotenkin törmäyskurssilla maan kanssa. Mutta niitä pieniähän tosiaan on, ja sit, kun aikaa kuluu, niin sitten todennäköisyys, että joku isompikin sieltä tulee, niin on ihan mahdollinen. Et esimerkiksi Chelyabinsk oli ihan semmoinen käytännön esimerkki asteroidista, joka osui maapalloon ja aiheutti jonkun verran tuhoja. Tuhot käytännössä rajoittu ihan vaan ikkunoiden rikkoontumiseen ja jonkun rakennusten vaurioihin. Tästä vähän sitä taaksepäin, jos mennään niin 100 vuotta taaksepäin suunnilleen, niin Tunguska ei ole ihan hirveän kauan sitten geologisissa mittakaavoissa. Ja se oli tosiaan vielä Chelyabinskia paljon isompi, onneksi asumaan keskelle metsää. Ja muita tunnetumpia meteoriittikraattereita, esimerkiksi on tämä Arizonan meteoriittikraatteri ja Chicxulubin törmäys. On tosiaan se, joka aiheutti yhden maan joukko sukupuutoista, eli käytännössä tappoi asteroidinosauruksia. Mutta joo, asteroiditutkimuksen ansiosta ihmiskuntakin voi tosiaan vaikuttaa nyt sitten asiaan. Eli dinosauruksillahan ei ollut asteroidien etsintäohjelmia toisin kuin meillä. Eli kun löydetään ajoissa, niin sitten voidaan tehdä sille asialle jotain. Noita lähiohittajia on tosiaan aika paljon, jos puhutaan ihan vain pienimmistä kappaleista. Joka viikko voi lukea jonkun uutisen, että joku jääkaapin kokoinen tai bussin kokoinen tai Eiffeltornin kokoinen asteroidi tulee hyvin lähelle tai jopa osuisi maapalloon. Mutta suurin osa niistä ei vaikuta asiaan mitenkään. Meillä on ilmakehä, jossa ne sitten palaa. Voi olla bussinkin kokoinen asteroidi, joka täysin palaa ilmakehässä, ja siitä ei meidän tarvitse paljon huolehtia. Yksi asteroidi, josta jonkun verran on pitänyt huolehtia, on ollut Apophis. Eli huhtikuussa, 13. huhtikuuta 2029, eli ihan tällä vuosikymmenellä, se tulee noin 1/10 etäisyystä, niin kuin kuun etäisyyttä, suhteessa kuun etäisyyteen, eli noin 40 000 kilometrin etäisyydeltä menee maan ohi. Ja koska se kyseinen asteroidi on noin 300 metrinen, niin siinä vaiheessa pitää tosiaan tietää jo hyvinkin tarkkaan, että osuuko se vai eikö se osu. Ja asteroidien ratojen epätarkkuudessa tämä 40 000 kilometriä on hyvin tarkka tieto, eli näillä tähtitieteellisillä tarkkuuksilla nämä on välillä, että hyvinkin tiedetty rata tunnetaan oikeasti vain jollain 10 000 kilometrin tarkkuudella esimerkiksi. Mutta Apophis tosiaan tiedetään, että se ei osu maahan, vaan menee läheltä. Ja tosiaan paras puolustus asteroidien kannalta on pystyä ennustamaan nämä mahdolliset törmäykset niin ajoissa kuin mahdollista. Ja aina kun niitä uusia havaintoja tehdään, niin lasketaan rata-arvioita. Eli jos se leikkaa maan radan, niin paikkasuhteessa maahan lasketaan ainakin vuodeksi eteenpäin, jos vaan mahdollista. Ja tutkahavainnot on yksi esimerkki näistä havainnoista, jotka mahdollistaa tämmöisiä ratalaskuja jopa vuosisatojen päähän. Ja mitä enemmän näitä havaintoja tehdään, niin se tarkemmaksi ne rata-arviot sitten saadaan.
Ja törmäyksellä on aina joku tietty todennäköisyys, eli vaikka havaittaisi joku asteroidi, joka törmäisi joskus maapalloon, niin se ensimmäinen törmäyksen todennäköisyys olisi silti aina joku yksi jostain kymmenistä tuhansista osista. Eli tämä nyt on vaan näitä havaintojen todennäköisyyksiä ja niiden epätarkkuuksista johtuvia numeroita. Mut esimerkiksi tämä torinon asteikko on yksi näistä esimerkkeistä, jolla voidaan mitata näitä todennäköisyyksiä, kuinka vaarallinen kyseinen asteroidi on ihmiskunnalle. Ja se riippuu tosiaan törmäyksen todennäköisyydestä, mutta myös tämän kappaleen koosta. Eli jos kappale on alle 20 metrinen, niin se tuhoutuu ilmakehässä ja siitä ei tarvitse huolehtia. Ja tähän mennessä ennätys on ollut Torinon skaalalla 4. Eli siinä aikana, kun tätä Torinon skaalaa on käytetty, niin ei ole ollut asteroidi, joka olisi ylittänyt numero 4. Ja missä nyt mennään tällä hetkellä, niin tunnettujen asteroidien määrässä niin tämä kuva näyttää, että maanlähiasteroidit, eli lyhyesti NEA, Near Earth Asteroid, niin kaikki ne, jos lasketaan yhteen, kaiken kokoiset, niin ollaan jo aika lähellä 30 000. Jos lasketaan yhteen vain noin yli 140 metriset, niin ollaan melko lähellä 10 000. Ja yli kilometrin kokoisista maanlähiasteroideista ollaan aika lähellä 1000. Ja PHA tarkoittaa Potentially Hazardous Asteroid, eli mahdollisesti vaarallinen asteroidi. Ja nämä on tosiaan näitä yli 140 metrisiä asteroideja, jotka tulee lähemmäs kuin noin 20 maakuvaetäisyyttä maasta. Ja niitä tunnetaan jo reilu pari tuhatta. Ja sitten tuo alimpana on vielä NEC, Near Earth Comet, eli niitä tunnetaan noin satakunta. Ja tosiaan ei olla kaikkia vielä löydetty, että tästä niin voidaan niin kuin ekstrapoloida tästäkin kuvaajasta, että kun katsoo, että mihin tahtiin on näitä eri kokoisia löydetty, niin kyllä tässä varmaan menee vielä vuosikymmenet vähintään ennen kuin on löydetty edes noita kaikkia 140 metriä. Sitten näin voidaan jakaa myös eri havaintoa tämmöisiä teleskooppien mukaan, eli nämä havainto-ohjelmat tosiaan etsii uusia asteroidin löytöjä joka vuosi. Esimerkiksi Catalina Sky Survey ja Pan-STARRS, molemmat löytää nykyään yli 1000 uutta asteroidia vuodessa. Ja siis pelkästään maan lähiasteroideet kyllä ne löytää myös useita päävyöhykkeen asteroideja, mutta keskittyy näihin maan lähiasteroidien etsimiseen. Ja nämä on tosiaan, kuten näette kuva-ajasta, niin nämä on kasvanut joka vuosi nämä määrät. Nyt on alkanut vähän tasoittua tuonne noin 2500 paikkeille tämä yhteismäärä. Tuossa kuvassa näkyy tuo alhaalla, ala oikealla, esimerkiksi tämä Pan-STARRSin teleskooppi, joka etsii havaijilla. Ja sen löytämisen lisäksi tämä seuranta. Asteroidin seuranta on myös välttämätöntä. No, yksi on just nämä, mitä mainitsin aikaisemmin, nämä havaintojen todennäköisyydet. Eli kun asteroidi havaitaan, sillä on hyvin suuri virhearvio siinä radassa. Eli jos havaitaan valopistettä taivaan kantta vasten, niin niitä havaintopisteitä pitää olla hyvin suuri määrä, että pystytään luotettavasti sanomaan, että miten se rataratkaisu muodostuu sitten sinne avaruuteen. Ja sen lisäksi, että halutaan pienentää niitä rataratkaisujen virheitä, eli halutaan parantaa sen radan tietoa sinällään, niin myös asteroiden radat voi teoriassa muuttua. Eli jos asteroidit menee hyvin läheltä jotain toista kappaletta, niin se gravitaatio painovoiman vaikutusten mukaan sitten voisi muuttaa se rataa. Eli esimerkiksi apophis, kun se menee tosi läheltä maapalloa,
niin se muuttaa apopiksen sen kautta. On myös jonkinlaisia muita efektejä, kuten Jarkovski-efekti, joka on hyvin, hyvin hidas efekti, eli siitä ei tarvinnut sinällään paljon huolehtia ehkä tässä tapauksessa, mutta asteroiditutkimus myös mahdollistaa tämmöisten efektien löytämisen, että edes tiedetään, että näitä efektejä on, ja että kuinka voimakkaita ne, että mistä niistä pitää huolehtia, mistä ei pitää huolehtia, tai ei tarvitse huolehtia. Eli Jarkovski-efekti esimerkiksi on sellainen, että kun asteroidi pyörii, ja toinen puoli absorboi sitten auringon säteilyä, niin pyöriessä sitten se niin kuin toinen puoli siitä asteroidista emittoi sitä absorboitua lämpösäteilyä, niin se saattaa sitten muuttaa sen asteroidin rataa riippuen vähän tämän asteroidin koostumuksesta ja muodosta ja niin edelleen. Ja tämä on tosiaan hyvin hidas efekti. Mutta on kuitenkin olemassa. Ja NASAlla on tavoite löytää ja seurata kaikkia yli 140 metrin kokoisia maanlähiasteroideja. Mutta kuten sanoin, niin se on arvioitu olevan vielä vuosikymmenen päässä. Ja yksi teleskooppi, joka auttaa tämän tavoitteen saavuttamisessa, on Vera C. Rubin teleskooppi, joka tunnetaan myös lyhenteellä LSST, joka voi viitata sekä Large Synaptic Survey teleskooppiin että Legacy Survey of Space and Time teleskooppiin. Ja tämä Vera C. Rubin on tällä hetkellä rakennuksessa rakenteilla, mutta sen ensivalo on odotettavissa jo vuoden kuluttua. Ja se saattaa moninkertaista asteroidilöydöt seuraavana vuosikymmenen siihen malliin, että jo muilla teleskoopilla tulee jopa kiire pysyä mukana näiden löytöjen seurannassa. Mutta toisaalta myös sitten mahdollistaa sen tavoitteen saavuttamisen. Ja tämä on tosiaan yli 8 metriä halkasijaltaan tämä Rubinin peili, eli on suurempi kuin esimerkiksi Pan-STARRS ja Catalinan peili. Ja sitten jos löydetään uhkaava asteroidi, niin mitä sitten? Jos se löydetään hyvissä ajoin, niin ei tarvitse huolehtia välttämättä, että pitäisikö nyt sinne viedä joku ydinpommi. Pienikin häiriö pystyisi riittää muuttaa tämän kappaleen rajan turvalliseksi. Eli on parempi, että varmistetaan radasta ja selvitään kappaleen koko ja materiaalia ja niin edelleen mahdollisimman tarkasti. Ja tämän asteroidiradan muuttamiseen on erilaisia tapoja. Eli on niin sanottuja kineettisiä impaktoreita, eli voidaan törmäyttää jonkinlaisia avaruusaluksia näihin asteroideihin tai yrittää jotenkin höyrystää niiden pintaa. Esimerkiksi saman tyyliin kuin tämä Jarkovski-efektin mainitsin aikaisemmin. Eli jonkunlaisella lämpösäteilyllä sitten hitaasti siirtää sitä asteroidia radalla joko lämpösäteilyllä tai gravitaatiolla avulla. Mutta nämä on tosiaan hyvin hitaita menetelmiä, eli sen takia pitäisi tietää hyvin hyvissä ajoin, että jos jotain asteroidia on sieltä tulossa. Jos sellaista ei löydy tarpeeksi hyvissä ajoin, esimerkiksi jos olisi vaikka esimerkiksi hyvin kaltevan radan omaava, nopeasti lähestyvä komeetta, tai esimerkiksi auringon suunnasta voisi teoriassa tulla joku asteroidi, jota ei pystytä näillä etsintäohjelmilla helposti havaitsemaan, niin silloin voi olla vähemmän aikaa varautua. Ja näiden törmäysten tarkkaa paikkaa voi olla tosiaan hyvin vaikea ennustaa maapallolla. Eli siltikin paras olisi, jos se saataisiin siirrettyä sen rataan jollain tavalla ennen kuin se törmää. Ja yhäkin ydinpommit voisi olla vaihtoehto, mutta se riippuu tosi paljon siitä, että minkälainen asteroidi on kyseessä. Onko se metalli vai onko se kiveä? Onko se silleen tosi hauras, koska hauras rakenne saattaa jopa heikentää sen räjähdysenergian tehoa ja
muuttaa sitä rataa vähemmän kuin olisi tarve. Ja tietysti se massa koko vaikuttaa, sen pyöriminenkin saattaa vaikuttaa. Eli nämä kaikki sen asteroidin fyysiset ominaisuudet ja fysikaaliset ominaisuudet on tärkeää tietää, että näitä teknologioita voidaan sit kehittää sillä, että ne on oikeasti tehokkaita sit, kun se tarve oikeasti tulee. Eli kuinka näitä asteroideja nyt sitten voidaan tutkia ilman, että mennään paikan päälle. Eli kuten sanottu, näitä asteroideja on kymmeniä tuhansia. Eli me ei voida lähettää avaruusalusta ihan kaikille. Eli pitää olla tehokkaita tapoja havaita niitä myös täältä maan päältä. Ja meidän paras väline käytännössä on valo, eli laajemmin sanottu elektromagneettinen säteily. Ja valoa voidaan sitten tutkia eri tavoin, fotometrialla, spektrometrialla ja polarimetrialla. Ja tässä kutsun näitä niin sanoksi tieteen valomiekoiksi. Eli nämä on meidän parhaita puolustautumistapoja asteroiditörmäyksiä vastaan, ja lisäksi tietysti kertoo meille myös enemmän siitä, että minkälaisia asteroidit on ja kuinka ne on muodostuneet ja kuinka ne muodostaa planeettoja. Mut katsotaan ensin vähän, mitä valo on nyt vielä tarkemmin. Eli valo on fotoneja, eli hiukkasia, ja toisaalta myös aaltoliikettä, eli oskilloivaa energiaa. Valolla on joku intensiteetti, eli käytännössä voidaan yksinkertaistaa, kuinka kirkasta joku valo on. Valolla on myös aallon pituus tai taajuus, kuinka monta aallon pituutta mahtuu yhteen sekuntiin, kun valo kulkee valon nopeudella. Ja tästä tosiaan saadaan esimerkiksi tunnetaan eri värit. Eli punaiset aallon pituudet on vähän pidempiä kuin siniset aallon pituudet. Ja sitten on myös polarisaatio, eli missä suunnassa se valo värähtelee. Eli se voi värähdellä tolleen tasossa lineaarisesti, tai se voi värähdellä tolleen spiraalina, kun se etenee, mitä kutsutaan sitten niin kuin ympyräpolarisaatioksi. Eli nämä kaikki on niin kuin valon ominaisuuksia, joita voidaan sitten hyödyntää, kun tutkitaan näitä valon eri ominaisuuksia, jotka on. Eli kun auringonvalo esimerkiksi osuu asteroidiin ja se siroaa siitä pinnasta, niin se muuttaa niitä valon ominaisuuksia. Tai vastaavasti, kun tutkasignaali lähetetään asteroidiin ja sitten se siroaa siitä tutkan pinnasta ja havaitaan se kaiku, niin sitten voidaan näitä kolmea eri ominaisuutta tutkia siitä valosta ja tehdä sitten sen mukaan niin kuin tulkintoja, että mitä siellä asteroidin pinnalla pitää olla, että nämä tietyt ominaisuudet muuttuu niin kuin ne muuttuu. Esimerkiksi fotometriasta niin näkyvällä valolla esimerkkejä voisi olla, tutkitaan kirkkautta eli eri valaisukulmissa tuossa oikealla. Eli jos auringon valo osuu asteroidiin ja jossain tietyssä kulmassa sitten tulee sieltä maahan se valo, niin se kirkkaus sitten muuttuu sitten sen mukaan, että mikä tuo valosukulma on. Eli silloin, kun asteroidi on niin sanotusti oppositiossa, eli aurinko ja maa on suunnilleen samalla suunnalla asteroidista katsoen, niin silloin se valo on sitten niin kuin kirkkaimmillaan, tai se asteroidi näyttää silloin kirkkaimmalta verrattuna siihen, että sillä olisi joku isompi kulma tuossa välissä. Ja sitten toisaalta myös asteroidit ei ole kaikki ihan pallomaisia. Niillä on kaikilla tuommoisia jänniä muotoja. Voi olla pallomaisia tai elliptisiä tässä on esimerkiksi tämmöinen vähän niin kuin luumuotoinen Kleopatra-asteroidi tässä esimerkissä. Eli kun tämä asteroidi nähdään eri kulmista, niin se myös vaikuttaa siihen, että mikä kirkkaus sieltä sitten havaitaan niillä teleskoopilla. Ja kun asteroidi pyörii ja saadaan mitattua se eri orientaatioissa, niin siitä muodostuu niin sanottu valokäyre, josta voidaan sitten saada selville joko siitä sen muodostotietoa
tai sitten voidaan johtaa osiaan se pyörimisnopeus, että kuinka usein tämä tietty käyrä toistuu. Ja lisäksi tämä pinnan heijastavuus riippuu näiden asteroidin koostumuksesta ja pinnan rakenteesta. Esimerkiksi hiiliasteroidit on tyypillisesti hyvin tummia, ja sitten tämmöiset joku tietynlaiset kiviasteroidit sit voi olla vähän kirkkaampia. Ja näiden valokäyristä esimerkiksi, kun saadaan tietoa siitä pyörimisestä, pyörimisnopeuksista, niin se sitten myös voi antaa viitteitä niiden sisäisistä rakenteista. Eli tässä nyt nähdään tässä vaaka-akselilla käytännössä asteroidin koko, eli halkasia, jossa on niin kilometreinä tämmöinen logaritminen asteikko. Ja sitten tuossa niin pystyakselilla on pyörähdysaika tai pyörimistaajuus. Ja sieltä näkyy sitten tuommoinen katkoviiva, niin sanottu spin barrier. Eli on havaittu, että tietyn kokoisilla asteroideilla ei voi olla pyörähdysaikaa, joka pyörimistaajuutta, joka ylittää tämän spin barrier rajan, mikä nyt siis tarkoittaa sitä, että jos asteroidi pyörii nopeammin kuin tämä raja, niin se hajoaa. Mutta jos asteroidi on tarpeeksi pieni, eli katsotaan noita pienen halkasian tuolla vasemmalla, noita mustia palloja, jotka on noita maan lähiasteroideja, niin jos ne on niin kuin monoliittisia, eli ei ole sellaisia niin kuin kivikasoja, jotka pysyy kasassa pelkästään niin kuin gravitaatiovoimalla, niin ne pystyy sitten taas pyöriä paljon nopeammin, kun niillä on vähän enemmän semmoista tiheyttä kuin semmoisella isommilla asteroideilla, jotka käytännössä on pienempiä kiviä, jotka on kasautuneet yhteen ja pysyy tosiaan niin kuin yhdessä vaan pelkästään sen gravitaatiovoimalla. Ja sitten polarimetria on tosiaan tämä toinen näistä niin sanotusta valomiekoista. Eli sillä voidaan tutkia, miten valon värähtelyn orientaatio joka oma, eli tämä polarisaatio muuttuu, kun se valo siroaa. Ja auringon valo itsessään on polarisoittumatonta, eli sillä ei ole yhtä tiettyä erityistä värähtelysuuntaa. Mutta sitten kun se siroaa jostain, esimerkiksi jos se siroaa valon pinnasta, veden pinnasta, niin se saattaa sitten polarisoitua. Eli osa näistä värähtelysuunnista sitten tavallaan katoaa, ja sitten suurempi osa on värähtelee sitten niin kuin tämän pintatason suuntaisesti. Ja esimerkiksi asteroideille voidaan sitten mitata tämmöinen polarisaatiokäyrä, eli tietyssä vaihekulmassa, eli valosukulmassa, mitataan, että kuinka suurella todennäköisyydellä tämä valo värähtelee jossain tietyssä kulmassa, niin siitä voidaan sitten taas määritellä tai saada tietoa niitä pinnan ominaisuuksista. Esimerkiksi tuossa näytetään Ceres vastaan Vesta, kaksi erilaista asteroidia, joille on sitten mitattu tämä niiden polarisaatioaste tietyillä valosukulmilla. Eli nolla on se oppositiokulma, eli aurinko ja maa on samalla suunnalla asteroidista katsottuna. Ja sitten suunnilleen tuossa 15-20 asteen kulmalla tämä niinku polarisaation, eli sen värähtelysuunnan ominaisuudet sit tavallaan niinku muuttuu niinku negatiivisesta positiiviseksi. Ja on huomattu, että kirkkaasti heijastavilla asteroidilla tyypillisesti että ne polarisoi valoa heikommin kuin tummat asteroidit, kun niitä havaitaan suuremmilla valaisu- eli vaihekulmilla. Tämä tunnetaan Uumovin lakina. Sitten vielä spektrometria oli tämä kolmas. Eli kaikilla eri materiaaleilla on erilainen spektri, sen mukaan miten ne heijastaa eri aallonpituuksia. Esimerkiksi oliviidi on tämmöinen vihertävä materiaali. Eli se heijastaa kirkkaasti vihreää aallonpituutta ja sitten taas vähemmän sinistä ja punaista. Ja sitten taas kaikilla muilla kivilajeilla ja muillakin materiaaleilla voidaan vastaavasti mitata näitä spektrejä.
Ja tästä voidaan sitten saada myös tietoa, että mistä asteroidi koostuu. Eli voidaan mitata tiettyjä materiaaleja täällä maan päällä. Ja sitten voidaan mitata niitä avaruudessa ja sitten verrata näitä spektrejä. Ja sitten sen mukaan sitten tehdä näitä tulkintoja, että mistä niiden asteroidien pitää koostua, jotta niille tulee, jotta niistä saadaan mitattua, kun niistä on mitattu tietynlainen spektri. Ja nämä spektrit mitataan tyypillisesti niin kuin näkyvällä valolla ja sitten niin kuin lähi-infrapunalla, eli noin suunnilleen yhden mikrometrin molemmin puolin ollaan nyt, niin puhutaan tässä. Mutta sitten tämähän voidaan teoriassa viedä sitten ihan mille tahansa aallonpituukselle asti. Ja tästä nyt voidaan sitten, tässä on vielä niin kuin näytetty eri asteroidityypeillä. Eli asteroidit voidaan jaotella niin sanottuihin eri taksonomisiin luokkiin sen mukaan, että minkälaisia spektrejä niistä on mitattu. Eli tuolla alavasemmalla on tuommoisia hiilisiä akondriitti-asteroideja. Sitten niiden päällä noin X-tyypin asteroidit on useimmiten niin semmoisia metallisempia, mutta sitten semmoisia X-eet, erityisesti esimerkiksi niissä on semmoista ensatiittia, joilla voi olla hyvinkin erilaiset ominaisuudet kuin mulla metallirikkaalla asteroideilla. Tai sitten ne voi olla sellainen sekoitus jotain metallisia, metallirikkaita aineita tai akondriitteja. Ja sitten on tietysti nämä silikaattiset, jotka on niinku suurin osa asteroideista. Ja tosiaan, kuten sanoin, yleensä puhutaan mikrometreistä, mutta sitten voidaan mennä myös ihan millä tahansa aallonpituuksille havaitsemaan. Eli tässä esimerkiksi on havaittu linnunrataa eri aallonpituuksilla. Eli täältä alhaalta löytyy optiset aallonpituukset ja sitten niinku lähi-infrapunaisen päällä. Mutta voidaan mennä myös lyhyemmille aallonpituuksille, eli röntgen- ja gamma-sädealueille, tai sitten paljon pidemmille aallonpituuksille, josta sitten löytyy tämä radioaallot esimerkiksi. Eli vastaavasti niin kuin asteroideja tutkia, niin voidaan sitten havaita niitä myös esimerkiksi näillä radioalueen aallonpituuksilla. Eli planetaariset tutkat tosiaan käyttää aallonpituuksia, jotka on yleensä yhtä senttimetriä suurempia. Ja ne muodostaa erittäin tehokkaan tekniikan asteroidin jälkiseurantaan, ei niinkään etsimiseen, koska ne muodostaa, lähettää itse sen signaalin, ja niiden tehot voi olla jopa satoja kilowatteja, mikä kuluttaa energiaa todella paljon, niin on parempi sitten tietää se asteroidin paikka taivaalla noin niin kuin suunnilleen ainakin, että mihin suuntaan se säteily lähetetään, jotta siitä voidaan sitten tehokkaasti saada tehtyä ne mittaukset. Ja sitten sen lisäksi, koska se signaali käytännössä heikkenee sen etäisyyden funktiona, sen asteroidin etäisyyden funktiona, eli mitä kaukaisempana se kohde on, niin siitä heikompi kaiku siitä saadaan, niin sen takia nämä on sitten vahvempia tekniikoita erityisesti näille lähimmille, eli esimerkiksi maanlähiasteroideille. Mutta sitten kun näitä mittauksia saadaan tehtyä, niin niistä saadaan todella tarkkaa radan määritystä, ja myös niiden pyörimisessä saadaan tosi tarkkaa tietoa. Ja globaalisti tämä on suhteellisen harvinainen tekniikka, eli kun Arecibo-teleskooppi romahti, niin jäi käytännössä vain yksi jätti jäljelle, joka tekee aktiivisesti planetaarisia tutkahavaintoja, joka on siis Goldstone. Tässä kuvassa tuo vasemmalla näkyy Goldstone DS-14-teleskooppi. Ja tosiaan tiedätte ehkä tästä kiinalaisten FAST-teleskoopista, että sehän on vähän tämmöinen Arecibon tyyppinen, myös tuommoinen malja, jonka päällä riippuu tuo havaintolava. Mutta heidän havaintolavansa on sen verran paljon pienempi, että siihen ei mahdu tutkalähetintä. Eli käytännössä FAST ei pysty tekemään tutkahavaintoja. Ja muitakin radioteleskooppeja on tietysti maailmassa, mutta hyvin harvoilla on tarpeeksi vahvoja
lähettimiä, jotka pystyisi sitten sadoilla kilowateilla lähettämään signaaleja havaitsemaan asteroideja niin, että niistä oikeasti saa jotain hyödyllisiä kaikuja. Eli käytännössä nämä tutkat toimii niin, että kun lähetetään signaali, sillä on joku tietty aallonpituus, eli esimerkiksi Arecibon tutka käyttää noin 13 cm aallonpituutta. Ja kun se lähtee johonkin asteroidia kohti, niin oletetaan jonkunlainen tietty Doppler-siirtymä siihen mukaan, miten se asteroidi oletettavasti liikkuu siellä taivaalla. Ja Doppler-siirtymä siis tarkoittaa sitä, että jos tämä asteroidi liikkuukin meitä kohti nopeammin kuin oletettiin, niin saadaan positiivinen Doppler-siirtymä. Tai jos se liikkuu poispäin hitaammin kuin oletettiin, niin myös positiivinen Doppler-siirtymä. Ja sitten taas negatiivinen Doppler-siirtymä on sitten tästä, niin kuin vastakkaiset päätelmät. Ja yleisesti nämä asteroidien sijainnit tunnetaan noin asteen 30 tarkkuudella, että niihin pystytään sitten, esimerkiksi Arecibossa pystyttiin niitä havaitsemaan. Ja tässä on yksi esimerkki asteroidista, jota havaittiin vuonna 2019 heinäkuussa. 2019 OK, se oli noin 100-metrinen asteroidi, noin pyöreästi, joka löydettiin vasta sen lähiohjituksen aikana. Ja sitä havaittiin Arecibon tutkalla vain 24 tuntia myöhemmin. Ja tässä vaiheessa se liikkui jo meistä poispäin. Ja me pystyttiin näiden tutkahavaintojen perusteella, tämän Doppler-siirtymän perusteella, sanomaan, että se liikkui meistä poispäin noin 7 kilometriä tunnissa hitaammin kuin oletettiin pelkästään niiden optisten havaintojen perusteella. Eli käytännössä meidän oletus on aina, että oletettu liike sijoittaisi tämän spektrin, joka tuossa näkyy, niin kuin nollaan. Mutta koska se olikin keskitetty tuohon nyt niin kuin havainnoissa tuohon 30 hertsiin, niin se tarkoittaa, että Doppler-siirtymä oli sitten positiivinen ja se liikkui meistä poispäin hitaammin kuin me oletettiin. Ja sitten perusteella sit saadaan sitä rataa tarkennettua niin kuin tulevaisuutta ajatella. Ja näistä tosiaan mitataan kaksi erilaista signaalia sen polarisaation mukaan. Polarisaatiosta tuli puhetta, että silläkin saadaan tietoa sitten näiden pinnan niin rakenteesta. Ja tässä kohtaa, kun tutkat lähettää yleensä niin kuin ympyräpolarisoitunutta, siis nämä planetaariset maanpäälliset tutkat, niin tämä vahvempi signaali on yleensä se, joka on niin kuin vastakkain polarisoitunut. Eli jos ajatellaan, että kun se etenee tuossa niin kuin peukaloa kohti ja sitten se pyörii sen peukalon ympäri, vaikka tälleen oikeakätisesti, niin kun se osuu asteroidiin, niin sitten se saattaa muuttua se polarisaatio sieltä vastakkaiseksi tai pysyä samana. Et tässä esimerkiksi näkyy, riippuen vähän siitä, että mitä siellä niin kuin asteroidin pinnalla on. Jos se on tasainen, niin kuin tuossa oikealla, niin se polarisaatio muuttuu vastakkaiseksi. Tai jos siellä pinnalla on jotain niin kuin sen aallonpituuden mittaluokassa olevia kappaleita, niin sitten osa siitä polarisaatiosta pysyy sitten samana. Ja tyypillisesti tämä vastakkainen polarisaatio on se vahva kaiku. Ja se sama polarisaatio on se heikko kaiku, kuten tässä nyt oli, mutta se nyt on vähän sen sitaateissa, koska se voisi olla myös toihin päin. Eli että sama polarisaatio tuleekin vahvempana. Ja tutkalla on nyt yleensä vain yksi valaisukulma, jos miettii sitä, kun puhuttiin fotometriasta takaisinpäin. Mutta teoriassa voisi olla myös eri vaihekulmissa tehtyjä havaintoja, jos esimerkiksi yksi tämmöisistä vaihtoehdoista on se, että Arecibo lähettää signaali esimerkiksi kuuta kohti, ja kun kuuta kiertää semmoinen Lunar Reconnaissance Orbiter, jonka kyydissä on tutka havaitsin, niin se pystyy teoriassa havaitsemaan myös eri
tutkavalaisukulmassa. Mutta maanpäällisillä tutkilla nyt on yleensä, että havaitaan vain takaisinpäin siroavaa säteilyä. Ja sitä voidaan havaita kahdessa polarisaatiossa, eli siinä samassa polarisaatiossa tai sitten vastakkaisessa, kun mitä lähetettiin. Ja tietynlaiset asteroidit sit niinku heijastaa sitä tutkasignaalia eri lailla. Eli esimerkiksi metallirikkaat asteroidit heijastaa niitä aaltoja todella tehokkaasti. Eli tuossa ylemmässä kuvassa näkyy tuo M tuo ylhäällä. Eli sen, niiden tutkaheijastavuus on korkeampi kuin näiden muun tyyppisten asteroidien tutkaheijastavuus. Ja sitten taas jos katsotaankin sitä toista polarisaatioa, niin silloin näiden E-tyyppisten, eli S-tiittirikkaiden asteroidien heijastavuus on voimakkaampaa kuin muilla tyypeillä. Eli näillä voidaan sitten niin kuin sanoa vähän, että minkälaista koostumusta näillä asteroidilla voisi olla. Sitten yksi tapa on myös tutkakuvantaminen. Eli kuvannuksessa sen aallonpituuden muutoksen lisäksi mitataan myös sen kaiun paluajan perusteella, että miltä etäisyydeltä tietty signaali saadaan tai tietty kaiku saadaan. Eli käytännössä se lähetyssignaali koodataan siten, että ne eri osat voidaan erottaa toisistaan. Ja tässä paluajassa siis puhutaan niin, sekunnin murto-osista, eli noin esimerkiksi miljoonasosista, eli mikrosekuntien tarkkuudesta, mitkä sitten taas niin kuin muuttuu noin niin kuin pyöreästi 10 metrin resoluutioon noin niin kuin etäisyytenä. Ja tuossa oikealla nyt voidaan nähdä, että jos oletetaan tämmöinen pallovainen asteroidi, niin joka pyörii silleen, niin kuin tuossa näkyy tuo akseli ja tuommoinen keltainen nuoli, niin silloin näiden pystyviivojen kohdalla tämä Doppler-siirtymä olisi vakio. Eli kun eli se osa asteroidista, mikä tulee niin kuin tänne päin sitä tutkaa kohti, on siinä näkyy niin kuin positiivinen Doppler-siirtymä, se mikä menee niin kuin toiseen suuntaan, niin on niin kuin sitten negatiivinen Doppler-siirtymä. Eli esimerkiksi toi sininen pallura näkyisi positiivisen Doppler-siirtymän puolella ja sitten toi punainen olisi sitten niin kuin sen negatiivisen Doppler-siirtymän puolella. Ja sitten näiden renkaiden kohdalla etäisyys on vakio, eli tässä on yksi etäisyys ja tuossa on toinen etäisyys ja sitten niin edelleen. Ja ne muokkautuu sitten tässä, niin kuin tässä varsinaisessa tutkakuvassa sit niin kuin näiksi vaakaviivoiksi ja nämä pystyviivat pysyvät näinä pystyviivoina. Ja nämä punaiset pallurat sitten näkyisivät niin kuin samassa kohdassa tässä tutkakuvassa ja siniset pallurat näkyisivät samassa kohdassa, kun se kääntää silleen vähän kuin eri kulmaan. Eli näissä on tosiaan sitten semmoinen moniulotteisuus näissä tutkakuvissa, joka sitten saattaa välillä näyttää vähän hassulta, että kun ne ei ole sinällään semmoinen karteesinen koordinaatisto niin kuin tavallisissa kuvissa yleensä, vaan ne on niin kuin kartoitettu sen Doppler-siirtymää sitten sen kaiun paluajan perusteella. Mutta toisaalta ne voi antaa hyvinkin tarkkaa tietoa asteroidin koosta ja muodosta, ja sen takia ne on sitten todella, todella tehokkaita kuvia sinällään. Ja tässä on esimerkiksi esimerkkejä erilaisista asteroidista, joita on havaittu tutkalla. Eli tuossa ensimmäisenä on 1998 OR2, ja siinä menee tuosta tutkan valaiseman alueen läpi tuommoinen kraatteri, kun se asteroidi pyörii. Ja sitten tuossa vieressä 2014 JO25 on vähän tuommoinen kumiankan näköinen. Siinä on niinku kaksi tuommoista muurikkaa, jotka on kiinni toisessaan, todennäköisesti ihan vain gravitaation perusteella. Ja sitten tässä on pari tämmöistä kaksoisasteroidi, no yksi kaksoisasteroidi ja yksi kolmoisasteroidi. Eli tuolla oikealla näkyy Florence, joka on kolmoisasteroidi. Mä merkkasin siihen nuolilla tolleen noin kaksi kuuta, jotka näkyy tuolla liikkuessa. Aika kuluu.
Ja sitten sit tuo alakulmassa 2017-5 on tämmöinen tosi harvinainen samamassainen kaksoisasteroidi, jossa on kaksi samamassaista murikkaa kiertää toisiaan, kun yleensä ne on silleen, että on yksi iso ja sitten se kuu on niin kuin pienempi. Niin kuin tuossa Forensen tapauksessa on kaksi pienempää kuuta ja yksi valtavan iso keskuskappale. Ja 2017 VR12 tuossa keskellä on tuommoinen, kans tuommoinen peruna. Vähän tuommoinen erikoisen muotoinen. Näkyy tosi kirkkaasti. Joo, tässä on nyt niinku esimerkkejä. Mutta tosiaan vain muutama esimerkki jopa 1000 lähiasteroidista, jota on havaittu tutkalla. Eli nyt itse asiassa just tänä vuonna meni rikki tämä 1000 maan lähiasteroidin raja. Ja tämä on siis niinku Arecibon ja Goldstonein yhteistyönä kerätty numero. Eli vaikka nyt Arecibo teleskooppi menetettiin, niin Goldstone vielä pystyy sitten jatkamaan tätä, vaikka vähän tämä nyt hidastuukin aika vahvasti tämä uusien asteroidien löytyminen. Tai siis uusien asteroidien havaitseminen tutkalla. Tutkahan ei siis löydä niitä uusia, vaan havaitsee ja seuraa niitä, joita on jo löydetty. Joo, eli 1968 vuodesta asti on asteroideja havaittu. Kaksoisasteroidit on, kuten mainitsin, yksi esimerkki, jonka halusin nyt vielä nostaa tässä uudestaan. Ne on tosiaan kiinnostavia sinällään. Että miten ne muodostuu ja miten ne kehittyy ja onko ne, että miten kauan esimerkiksi toi kuu kiertää tota keskikappaletta, niin kuin, että onko se niin kuin pitkäaikaisia systeemeitä vai lyhytaikaisia systeemeitä, että nämä on niin kiinnostavia kysymyksiä niin kuin asteroiditieteessä. Ja että kuinka yleisiä ne on, ja että tutka esimerkiksi pystyy vastaamaan siihen, että esimerkiksi kaksoisasteroideja on löydetty jopa niin, että 1/6 kaikista yli 200 metrin kokoisista maan lähiasteroideista on kaksoisasteroideja, eli ne on suhteellisen yleisiä. Yksi parhaiten tunnetuista on tuo Mushabsquonit-järjestelmä, joka tuossa kiertää. Tutka myös antaa paljon apua avaruusmissioiden kanssa. Eli nyt viimeisin esimerkiksi on OSIRIS-REx, joka kävi asteroidilla Bennu, joka näkyy tuossa oikealla. Eli vuonna 2013 esimerkiksi julkaistiin Bennun muotomalli tutkahavaintoihin perustuen. Ja tässä nyt näkee aika hyvin, että kyllähän se aika tarkka malli oli jo silloin, vaikka maasta käsin vaan olikin havaittu. Et sinällään tutka voi olla jopa avaruusmissioihin verrattuna. Nyt tavallaan se toiseksi paras tekniikka, mutta tietysti huomattavasti halvempaa kuin nämä satojen miljoonien eurojen hintaiset avaruusmissiot. Sen lisäksi tutkalla on havaittu esimerkiksi DART, eli Double Asteroid Redirection Test mission, avaruusmission kohdetta Didymus Dimorphos systeemiä. Eli sen ideana on törmäyttää niin kuin pieni avaruusalus tuohon kuuhun ja sitten katsoa, että miten se muuttaa sen kuun rataa tuon Didymuksen ympäri, josta sitten saadaan lisää tietoa siihen, että jos joskus tarvitsisi tehdä näin jollekin asteroidille, jolla on suurehko todennäköisyys törmätä maapalloon, niin se auttaa sitten keräämään sitä dataa, että miten nämä kineettiset impaktorit sitten toimisivat menetelmänä. Muita vaihtoehtoja tässä on nyt sitten tulossa. Myös, siis muita missioita, jotka on tulossa, on Psyche, joka on menossa tälle 16-asteroidille, joka on siis metalliasteroidi päävyöhykkeellä. Tuommoinen
ellipsoidin muotoinen. Mutta sinällään todella kiinnostava, koska se olisi ensimmäinen metalliasteroidi, jolla olisi käyty. Ja sitten Destiny Plus on esimerkki japanilaisten yhdestä tulevasta missiosta, joka on menossa asteroidille Phaeton, jonka arvella olevan niin sanottu kuollut kometta. Eli se on saattanut joskus olla kometta. Ja nyt siitä on vaan kadonnut se kometan pyrstö aikojen kuluessa. Ja kometoista puheen ollen, komettojakin on havaittu tutkalla, tosin vain pariakymmentä on pystytty havaitsemaan, koska aika harvoin niitä tulee tarpeeksi lähellä. Ja sen lisäksi ne on niin huokosia ja huonosti heijastaa tutkalla, eli nyt on aika vaikea havaita. Toisaalta tutka on hyvin tehokas tapa taas saada näitä kuvia tästä ytimestä, koska optisella havainnolla se valo siroaa jo siitä komasta ja sitten ei pystytä vaan näkemään sitä ydintä. Tai erottaa sitä ydintä siitä koman sirannosta. Ja sitten tutkalla katsottuna tämä pölykoma joskus näkyy sanottuna hameena tuon ytimen kaijon ympärillä. Mutta sitä ei näy varsinaisesti tuossa tutkakuvassa. Tämä on itse asiassa muutenkin eri komeetta kyseessä. Mutta tosiaan näissä tutkaspektreissä pystytään havaitsemaan sitten tämä ydin ja koma niin kuin erillisinä osina sitä spektriä. Ja sitten jonkun verran näistä planeetoista, joita on havaittu kanssa tutkalla. Esimerkiksi Arecibossa havaittiin 1965-1972 Merkuriosta, joka korjasi meidän ymmärryksen sen pyörimisnopeudesta. Eli se pyörähtää itsensä ympäri kerran 59 päivässä, eikä 88, kuten aiemmin luultiin. Ja se auttoi myös havaitsemaan niin kuin suhteellisuusteorian vaikutuksen Merkuriuksen rataan. Vuonna 1992 Arecibo havaitsi jään aiheuttamaan kirkkausanomalien Merkuriuksen navoilla, mikä näkyy tässä kuvassa alempanakin, vähän uudemmassa tutkakuvassa vuodelta 2019. Eli nuo kirkkaat, vaaleammat alueet tosiaan on niitä navoilla, Merkuriuksen navoilla sijaitsevia jatkuvasti varjossa olevia kraattereita, joiden pohjalla sitten on esimerkiksi Messenger-luotain pysty vahvistamaan, että joo, siellä on jäätä niinkin lähellä kuin aurinko on, Merkuris on, niin siltikin siellä navoilla on semmoisia isoja jääalueita tuo kraatterien pohjalla. Ja esimerkiksi 2007 nämä eri radio-observatoriot pysty havaitsemaan Merkuriuksen libraation, jonka syyksi arveltiin todennäköisimmin sulaydin Merkuriuksen sisällä. Venus on myös hyvä esimerkki näistä, että miksi tutka. Koska yli 3 senttimetriä alanpituutta käyttävillä tutkilla pystyy näkemään helposti myös Venuksen pilvien läpi, kun taas optiset havainnot tosiaan taas jää niihin pilviin kiinni. Ja sen takia esimerkiksi tämä, että Venuksen pyöriminen itsensä ympäri onkin, ehkä vastapäivä on huono sana, mutta retrogradisesti, eli eri suuntaan kuin muut planeetat, niin tämä havaittiin vasta vuonna 1967. Ja tähän siis Arecibo kontribuoi myös. Samoin kuin 1988 se pystyi kartoittamaan Venuksen pinnan jopa parin kilometrin resoluutiolla. Ja tässä tosiaan näkyy tässä slaidilla myös Venuksen pinta tutkalla havaittuna. Eli esimerkiksi Venuksen vulkanismi on pystytty sitten tutkimaan näillä tutkahavainnoilla. Ja kuu on myös ehkä eniten tutkalla havaittu kohde.
Mutta toisaalta sitä ei pysty havaitsemaan esimerkiksi Arecibo yksin, koska se on liian lähellä. Eli kun Arecibolla lähetetään tutkasignaalia, niin sen vaihtamiseen vastaanottamiseksi, eli noin keskimäärin yleensä 8 sekuntia, mutta kuu on käytännössä vain parin valosekuntin päässä maapallosta, niin sen takia sitten, tai siis alle 2 valosekunnin päässä, eli liian lähelle, että et siinä aikana pystyisi vaihtamaan tämän lähettimen ja vastaanottimen sitten, niin kuin, toiseen moodiin. Eli käytännössä aina kuuta havaitessa piti olla 2 teleskooppia, eli yksi lähettää ja sitten toinen vastaanottaa. Ja siihen vastaanottavana saattoi olla, kuten aiemmin mainitsin, tämä Lunar Reconnaissance Orbiterin mini-RF vastaanotin, tai Green Bankin observatorio, kuten tämä kuva tässä, joka itse asiassa minun tässä taustakuvallakin näkyy, niin on otettu. Ja tutka auttaa näkemään tämän kuun pinnan alle. Esimerkiksi tuossa oikealla, tuossa pienemmässä kuvassa näkyy jonkun asteroidin törmäyksen aiheuttama, muinaisina aikoina aiheuttama tämmöinen laava. Kurkaus, jota ei näe optisilla aallonpituuksilla, mutta sen näkee tutkalla, koska tutka voi nähdä jopa useita kymmeniä senttimetriä kuun pinnan sisältä. Sillä voi kartoittaa myös muita alueita, esimerkiksi noita kraattereita. Sillä on pohdittu, että onko mahdollisesti jäätä kuussa. Jäätä voisi käyttää esimerkiksi polttoaineena, ehkä mahdollisesti tulevaisuudessa avaruusmatkailussa, joten se olisi sinällään kiinnostavaa, jos se kuusta löytyisi. Mutta tutkimukset on osoittaneet, että esimerkiksi nämä kirkkaammat kraatterit täällä ei ole samasta syystä kirkkaita kuin esimerkiksi Merkuriuksen kraatterit, vaan nämä on enemmänkin tätä kraatterien niin kuin ikää kuvaavia. Eli nuoremmissa kraattereissa on vain suurempia lohkareita, jotka heijastaa tutkasignaaleista eri lailla kuin vanhemmat kraatterit. Ja sitten nämä lohkareet halkeilee ja hioutuu pienemmiksi ajan myötä. Niin sen takia niillä vanhemmilla kraattereilla on sitten vähän heikompi tutkaheijastavuus kuin niillä nuoremmilla kraattereilla. Marsia on myös havaittu jo 70-luvulta asti. Ei hirveän usein. Ihan vaan sen takia, että se ei tule hirveän usein sopivalle alueelle, josta sitä pystyisi havaitsemaan. Ja itse asiassa nyt lokakuussa 2020 olisi ollut jopa paras tutkahavaintotilaisuus 30 vuoteen, mutta ei valitettavasti päässyt käyttämään, koska teleskooppi alkoi hajoilla. Ja jättiläisplaneetoista, niin planeettoja itsessään ei voi nähdä tutkalla, koska kaasu, joka niissä on se, mitä me optisesti nähdään, pääosin ei haijasta näitä pitkiä tutka-aaltoja, mutta se absorboi niitä aaltoja matkalla sinne ytimeen. Et vaikka se ydin sinällään ehkä voisi heijastaa tutka-aaltoja, niin niitä aaltoja ei kuitenkaan pysty sitten. Kaasusta ei voi heijastua sinällään niitä aaltoja. Mutta sitten taas näitä kuita, esimerkiksi Galilein kuut, eli nämä Jupiterin 4 suurinta kuuta, ja Saturnuksen renkaat, joka on sitten tuosta toi tuommoinen oranssi kuva tuossa vieressä, niin niitä kyllä pystyy sitten havaitsemaan tutkallakin. Ja niillä on itse asiassa aika poikkeukselliset tutkasignaalit, koska ne on kaikki jäisiä siellä aurinkokunnan, vähän kauempana aurinkokunnassa, missä on enemmän jäätä. Ja tosiaan nyt, kun Arecibon radioteleskooppi romahti ensimmäinen joulukuuta 2020, niin mitäs nyt sitten? Siis vaikka se teleskooppi romahti, niin se observatorio on yhä auki. Ja siellä on myös muita instrumentteja, kuten LIDAR-laboratorio. Ja toinen semmoinen pienempi radioteleskooppi, ehkä 20 metriä halkaisijalta. Että niihin voidaan tietysti laittaa vielä jäljelle jääneitä rahoitusta. Mutta noin niin kuin tulevaisuuttakin ajatellaan, tieteellinen yhteisö ymmärtää kyllä sen, että
sillä observatoriolla on hyvin suuri merkitys Puerto Ricolle ja niin kuin sosiaalisesti ajatellen. Että siellä saarella ei sinällään ole hirveästi vaihtoehtoja. Että jos on paljon nuoria, joita kiinnostaisi ryhtyä tutkijoiksi, tähtieteen tutkijoiksi tai muiksikaan insinööreiksi tai niin edelleen, niin tämä observatoriolla on ollut todella merkittävä rooli myös sen sosiaalisen kautta koulutuksellisen puolen kanssa. Ja se pitää saada pysymään, vaikka uutta teleskooppia ei nyt ehkä pystytä rakentamaan ihan lähivuosina välttämättä. Tämä uuden teleskoopin rakentaminen voisi maksaa arviolta jopa 450 miljoonaa, mutta kuka sen sitten maksaisi, on tämä suuri kysymys. Muut vastaavat hankkeet on kestäneet tyypillisesti jopa 10-20 vuotta toteuttaa. Ja radiotähtieteelliset tavoitteet on jo toteutettavissa muilla jo olemassa tai rakenteella olevilla teleskoopeilla. Ja sitten taas tämä planetaarinen tutka ei ole toteutettavissa millään muulla käytännössä, mitä on olemassa vielä. Esimerkiksi Goldstone voi jatkaa havaintoja, mutta se on 20 kertaa heikompi. Eli sillä ei pysty tekemään kaikkea, mitä Arecibolla pystyy tekemään planetaarisen tutkan kanssa. Mutta tämä tutka on sinällään vähän semmoinen niin sanotusti poliittinen väliinputoaja, että koska sitä tekee hyvin pieni porukka niin sanotusti, niin sille ei ole ihan hirveästi semmoista sosiaalista painetta ollut tähän mennessä. Sitten niin kuin rahoittaa uusia fasiliteetteja, uusia teleskooppeja. Ja siinä on myös vähän niin kuin niiden rahoittavien mitähän nämä nyt on suomeksi, tämä kansallinen tiede, National Science Foundation, joka siis omistaa esimerkiksi Arecibon, ajaa enemmän ehkä radiotähtitieteen, astrofysiikan asiaa kuin planetaarisen tieteen asiaa. Ja sitten taas NASA, joka on enemmän sit niinku kunnostautunut täällä planetaarisellakin puolella, niin he ei operoi maanpäällisiä teleskooppeja, että he keskittyvät sitten niin avaruusteleskooppeihin. Niin siinä mielessä on tämmöinen poliittinen väliinputoaminen tässä. Ja sitten tässä on myös kuva Green Bankin teleskoopista, johon on suunniteltu myös planetaarista tutkaa. Ja sitä on jo kokeiltu, mutta siitä tosiaan olisi tulossa vaan semmoinen monostaattinen niin sanotusti, tai siis bistaattinen, eli se käytännössä voisi lähettää tutkasignaaleja, mutta sitten jonkun muun pitäisi niitä sitten havaita. Eli se ei voi tehdä samaa kuin Arecibolla, eli tehdä niin kuin yksin lähetystä ja vastaanottoa samaan aikaan. Ainakaan tämänhetkisillä suunnitelmilla. Ja tietysti se on kooltaan myös paljon pienempi. Eli ei olisi yhtä vahvaa. Ja ei olisi yhtä tehokas ja herkkä kuin Arecibolla. Mutta hei, aina voidaan toivoa, että kun kaikki kun muu menee pieleen, niin vaihan se nyt aina toivoa, että paperi sitten voittaa kiven, jos se asteroidi sieltä vielä. Sitten joskus löytyy. No niin, ja sitten jos on kysymyksiä, niin tässä nyt kysymykset tulee lähinnä Annelta. Mutta voin yrittää ehkä myös palata sinne YouTubeen jossain kohtaa sitten katsomaan, jos löytyy jotain kysymyksiä sitä kautta. Tämähän on mulle sille ihanteellinen tilanne, että voin kerrankin täysin itsekkäästi täällä esittää kaikki kysymykset, mitä mulle on itselleni tullut tässä mieleen. Ei tarvi, voin etuilla aivan holtittomasti täällä. Kiitos esitelmästä, tosi mielenkiintoinen. Mulla tuli muutamiakin kysymyksiä tässä mieleen, mä oon kirjoittanut niitä tässä ylös. Yksi semmoinen, mikä tuli mieleen, oli se, että mainitsit, että, tai siinä alkupuolella erittelit, että mitä kaikkia, niin kuin, minkä tyyppisiä kohteita, maan lähelle tulevia kohteita me tunnetaan, ja siellä oli se reilu 100 komeettaa, jotka tulee
maapallon lähelle, niin miten sä luonnehtisit, jos sä vertaat tyypillisiä maan lähelle tulevia asteroideja ja sitten näitä komeet tai komeetan ytimiä, niin onko ne maapallon kannalta ihan yksi ja sama, että niin onko ne yhtä vaarallisia, mitä asioita siihen vaikuttaa? No se vaarallisuuteen vaikuttaa se, kuinka lähellä ne tulee ja sitten, että kuinka isoja ne on. Että ne kometat, jotka on tullut havaittavalle etäisyydelle, ne on tyypillisesti ollut aika isoja. Toisaalta kometat on myös aika huokosia, että vaikka tulisi silleen, no sanotaan, että jos tulisi vaikka 50-metrinen kometta, joka asuisi maapalloon, niin ihan vaan sen huokosuuden takia todennäköisesti isompi kometta palaisi ilmakehässä kuin vähän pienempi asteroidi. Mutta toisaalta kometat, jos ne tulee semmoisia isompia, ne tulee joskus vähän silleen suuremmalla inklinaatiolla kuin mitä yleisesti asteroidi etsinnät seuraa. Että ne saattaa tulla vähän silleen niin kuin yllättävästä kulmasta suhteessa asteroideihin. Aivan. Mutta toisaalta ne on myöskin sitten harvinaisempia selvästi. Niin. Että varmaan niin kuin tunnettaisiin sitten useampiakin niitä, erityisesti jos ne on vähän isompia. Niin. Niin, en tiedä, että onko se sitten vaan jonkunlainen havainnollinen bias niin sanotusti, että niitä pienempiä komeettoja ei ole sitten ehkä havaittu niin paljon. Niin mä oon itse asiassa itsekin miettinyt vähän sitä, että sattuuko komeetan ytimet nyt vaan olemaan yleisesti syystä tai toisesta isompia, vai eikö me vaan sitten oikeasti nähdä niitä pienempiä? Mikä siinä niin. on? Se on kiinnostava kysymys sinänsä. Joo, aivan. Sitä mä mietin kanssa, että kun sä kerroit vähän siitä, että millä eri tavoilla asteroideja luokitellaan sen mukaan, että miltä ne näyttää, minkälainen, miten ne heijastaa valoa. Siinä on useitakin eri tyyppiä ja vähän myöskin se, että miten ne sitten polarisoi sitä valoa tai signaalia. Niin mä mietin sitä, että et missä määrin me nykyään pystytään sanomaan, että tietynlaiselta näyttävä kappale todella on sitä, mitä me ajatellaan, että jos jonkun kappale me tulkitsemme, että tämä on estatiittityypin asteroidi tai metallinen asteroidi, niin miten varma se on tavallaan, että se tulkinta pitää paikkaansa, ymmärrät? Joo, no niissä on tosiaan myös samalla lailla kuin asteroidien radoissa on aina se epätarkkuus, niin samalla lailla niissä spektreissä ja kirkkauden mittaamisessa on epätarkkuus. Että esimerkiksi, jos me nyt menen aika kauas eteen. Esimerkiksi missä puhuin näistä niin kuin vaihekäyristä tuossa oikealla. Niin aika monesti nämä niin kuin asteroidien koko arvioidaan niin kuin sen kirkkauden perusteella, että mikä toi asteroidin kirkkaus on niin kuin tuossa vaihekulmassa nolla. Mutta sitten monista asteroideista ei ole silleen niitä mittauksia niillä pienillä vaihekulmilla. Ja sitten niissä saattaa tulla välillä tietynlaisten asteroidien kohdalla sellaisia vaikeuksia sitten sovittaa tuota käyrää tuossa, mikä nyt näkyy silleen käyrä, jossa on mittauksia niin kuin tuo 2 asteen kulmilla ja sitten tuolla niin kuin 15 asteen kulmilla. Mutta monta kertaa on asteroideja, joilla on mittauksia vaan siellä jossain 30 asteen kulmilla ja sitten ei pystytä tekemään luotettavaa sovitusta sitten niin kuin tuonne pienelle vaihekulmille ja sitten voidaan niinku, saada sitä kautta sit niinku, virhettä siihen, että minkä kokoinen se sitten oikeasti olisi. Aivan. Se varmaan auttaisi, jos me pystyttäisiin tekemään sitä, että me nähdään ensin kappale avaruudessa ja nähdään, että miten se heijastaa valoa. Ja sitten se tulee maan pinnalle ja sitten voidaan viedä se laboratorio ja katsoa, että mitä se nyt oikeasti on sitten, että saisi niinku, vähän niinku kalibroitua tätä. Mutta tämähän on vielä toistaiseksi aika harvinaista, että me nähdään joku kappale taivaalla ja sitten päästään tutkimaan, miltä se näyttää oikeasti. Niin, ja niissäkin ehkä että ne avaruusluotaimet on sitten niinku luotettavampia siinä mielessä, että aina kun tuo jotain maanpinnalle, niin se muuttuu. Aivan. Silleen etenkin, jos miettii näitä isompia
asteroideja, jotka pysyy kasassa vaan sen takia, että ne on painottomassa tilassa. Aivan. Kevyesti jonkun gravitaation yhteen vetämänä. Koska kyllähän se on tietysti, jos sieltä olisi tulossa joku uhkaavalla radalla oleva kappale, ja sitten me päätellään siitä ulkomuodosta, että millainen se koostumus mahdollisesti olisi. No tietysti, jos meillä on hyvin aikaa, niin sinnehän voisi teoriassa lähettää jonkun luotaimen tutkimaan asiaa vähän tarkemmin, ennen kuin mm-hmm. päätetään, että käytetäänkö tässä nyt ydinasetta vai jotain muuta niin, menetelmää. Niin. Mutta sehän on aika tärkeä tosiaan siinä, että tuntee tosiaan se koostumus, ja sitten kuitenkin ne mahdollisuudet päätellä se koostumus on tietyssä määrin rajalliset. Niin on. Ja tosiaan, kun näitä havaitaan, näitä asteroideja, jos löytyy se asteroidi, jolla on sit se huolestuttavan suuri todennäköisyys, että se osuisi maapalloon, niissäkin on rajoitetusti niitä havaintoikkunoita, ettei niitä pysty havaitsemaan välttämättä niin kuin koko aikaa sitä, kun ne kiertää sille auringon ympäri. Niin silloin, kun se on siellä lähellä aurinkoa tai auringon takana, niin ei pysty havaitsemaan lisää, saamaan lisää dataa. Että sitten ollaan välillä vähän niin kuin silleen heikomman datan varassa. Joo. Ehkä onkin huolestuttavaa siinä, että jos erityisesti kun ei ole näiden tutkija hirveän montaa, Goldstone on myös sen 60-vuotiaan luokkaa. Ja että kun menetetään näitä todella vahvoja havaintotapoja, jotka antaa semmoista dataa, jota sitten taas ei saa niin kuin optisilla menetelmillä välttämättä. Aivan. Niin se on sinällään huolestuttavaa sitten. Joo, ja mietin just tätä, että kun Arecibon planetaarinen tutka ei ole enää käytössä, ja se on tällainen kiinnostava väliinputoaja, niin kuin sanoit, ja sitten toisaalta on sitten muutenkin laitteisto alkaa olla vanhentunutta ja näin, niin meillähän on tässä ihan selkeä kiivas tarve vahvalle planetaariselle tutkalle. Niin mua kiinnostaa se, että minkä tyyppistä keskustelua on ollut niin kuin just tämän alan tutkijoiden parissa nyt niin kuin sen jälkeen, kun Arecibon menetettiin, että kaikki varmasti yhteisössä ymmärtää sen, että nyt niin kuin tarvittaisiin uusi laite, mutta että mä en oikeastaan tiedä ihan tarkkaan, mitä mä kysyn tästä. Onko teillä jotain salaseuroja, missä te suunnittelette, niin kuin, että miten te aiotte viedä tätä hommaa eteenpäin, koska tämähän on asia, mitä ehdottomasti tarvitsisi viedä eteenpäin. Mm-hmm. Ja vaikea kysymys. No jos mä avaan nyt ihan vähän sitä ensin, että miten nämä yleensä menee nämä uusien teleskooppien niin kuin suunnittelut ja rahoitukset noin niin kuin yleisemmällä. Eli NSF, tämä kansallinen tiedesäätiö ja NASA, että heillä on niin kuin joka, niin kuin aina 10 vuoden välein tämmöinen, että yhteisö niin kuin tulee yhteen laittamaan, niin kuin, kirjoittamaan käytännössä niin kuin kirjan, jossa kerrotaan sitten, että mitkä on ne tavoitteet seuraavalle vuosikymmenelle. Niin kuin tieteellisesti ja sitten myös näiden niin kuin teleskooppien kautta, että mitä teleskooppeja tarvitaan, mitä avaruusmissioita tarvitaan, että niin kuin näiden avainkysymysten niin kuin määrittelyyn. Että nyt itse asiassa just ihan niin kuin tuossa viime viikolla julkaistiin tähtitieteen ja astrofysiikan tämmöinen Decadal Survey, eli tämä vuosikymmen tämmöinen kirja, jossa määriteltiin niin kuin tähtitieteen ja astrofysiikan niin kuin tavoitteet seuraavalle vuosikymmenelle erityisesti. Ja siis planetaarisella puolella niin kuin omansa, joka on nyt niin kuin prosessissa, ja se julkaistaan joskus ehkä ensi vuonna. Ja näiden perusteella sitten NASA ja NSF rahoittaa teleskooppeja ja missioita. Mm. Mutta toisaalta toihan on Yhdysvaltojen tilanne, että kyllä nyt periaatteessa ajatellaan, että meillä voisi olla yhteiseurooppalainen joku vastaava, tai Kiinassa, jos he rakentaisivat isomman lavetin siihen, onko se Focus, mikä sen nimi oli, mä unohdan noloa, mutta tämä vastaava Arecibon tyyppinen uusi iso radioteleskooppi, niin Joo, no siis Euroopassa mä en ole ihan varma, että miten se menee noin niin kuin näiden, että ehkä niitä
vuosikymmen surveita ei ole, ei ole samalla lailla, mutta sitten taas pystyykö ESA esimerkiksi rahoittamaan jotain, joka maksaa 450 miljoonaa, niin en tiedä, onko sillä niin paljon sitä, siihen kuuluu se semmoinen poliittinen niin. työntö myös niin vahvasti. Kyllä. Tämä on sinne mielenkiintoista, koska tämä on niin kuin globaalisti kaikkien parhaissa intresseissä kauhea anglismi, jota juuri käytiin, mutta siis se, että me havaitaan tarkasti näitä maan lähelle tulevia asteroideja, mutta sitten kukaan ei halua tehdä asialle mitään, koska se on niin kallista, että kuulostaa tutulta monista muistakin asiayhteyksistä kyllä tämän tyyppinen ajattelutapa. No Kiina saattaisi kyllä silleen, saada jotain ainakin aikaan siinä suhteessa, että jos he rakentaisivat niin kuin toisen teleskoopin, joka pystyy niin kuin lähettämään tosi vahvaa signaalia, niin sitten he pystyisivät käyttämään fastia niin kuin vastaanottamaan. Aivan. Että se, niin kuin se fastin herkkyys siinä kohtaa olisi kyllä sit, niin kuin sitä Aristotelin luokkaa, että se on enemmänkin siitä lähetysvoimasta kiinni, että saako he rakennettua sit, niin kuin teleskoopin, jolla sitten voi lähettää sitä supervahvaa, supertehokasta tutkasignaalia. Mutta jos he sen tekisivät, niin sit se olisi kyllä niin kuin sillä... Sitä kautta pystyisi tekemään ehkä vastaavia mittauksia. Joo. Ja sitten toinen poliittinen kysymys on tietysti, että jakaako he sitten heidän tutkimusdatansa samalla lailla kaikkien muiden kanssa kansainvälisesti kuin tämä niin. Esimerkiksi NASAn tulokset nyt sinällään tarkoitettu kansainvälisesti kaikille. Aivan. Joo, tämä on kiinnostava tilanne ja toivottavasti siitä nousee tämmöinen kansainvälinen tietoisuus, että me tarvitsemme Arecibon tai jotain vastaavaa. Kiusallinen tilanne. Tästä tulee, mainitsit usein sanoit, että on huolestuttavaa sitä ja tätä. Tuli mieleen, että oletko itse, niin kun, et välttämättä emotionaalisesti huolissasi niin kun, näistä asteroiditörmäyksistä, mutta älyllisesti sillä lailla, että pitäisikö, jos me ei katsota pelkästään nyt planetaarisia tutkahavaintoja täältä maan pinnalta, vaan ylipäätään, miten hyvin me tunnetaan nämä kappaleet, miten paljon niihin valmistaudutaan esimerkiksi tällaisilla avaruusmissioilla ja muuta, niin onko tämä homma sun mielestä hanskassa vai niin kuin pitäisikö tälle tehdä enemmän? No multa osin se mun mielestä on aika hyvin hanskassa. Et esimerkiksi se LSST, jonka mainitsin tuossa aikaisemmin. Hetkinen. Niin tämä, mä luulen, että tämä kyllä niin edistää aika hyvin sitä, että ainakin niin tunnetaan sit niinku, niin, ne yli 140 metrin kokoiset kaikki asteroidit, mitkä vaan on mahdollista havaita. Kyllä sillähän tietysti päästään jo aika pitkälle, että jos ne löydetään kaikki ja sitten niinku pystytään mallintamaan kaikkia radat, niin kyllä sille nyt pääsee jo aika pitkälle. Joo, kyllä. Kyllä. Totta kai se on. Niin tulee olemaan vaikeaa myös toi, niin kuten sanoi, toi seuranta. Että se ei riitä, että ne löydetään, jos ne sitten vaan katoaa saman tien, kun ne on löydetty, kun se ensimmäisen kerran, kun ne havaitaan, niin se radan epätarkkuus on vaan yksinkertaisesti niin suuri, että monta kertaa sit kun yritetään havaita seuraavan kerran, niin ei nähdäkään enää sitä asteroidia. No aivan. Koska se onkin sitten jossain muualla kuin mitä luultiin. Ja sitten, että onko tämä valopiste se sama, mitä havaitsimme silloin? niin, se on myös toinen, mitä asteroidihavainnoissa itse asiassa tapahtuu joskus, että tuossa tulikin jotain niitä jänniä koodeja jo aikaisemmin, 1998 OR2 ja niin edelleen. Niin, niin niissä nimessähän siis, niin kuin, että se on tämä asteroidi on havaittu vuonna 1998 joskus vähän vuoden, puolen vuoden jälkeen. Aivan. Mutta sitten monilla asteroidilla on itse asiassa useampi niitä koodeja, koska on havaittu vasta myöhemmin. Ai, tämä olikin se sama, jota me havaittiin jo silloin 98. Aivan, joo, kyllä.
Vielä tällaista haluaisin kysyä, tai antaa tavallaan mahdollisuuden, että jos susta tuntuu siltä, että tällaisiin maan lähelle tuleviin asteroideihin liittyy usein jotain väärinkäsityksiä, niin mitä ne olisi ja miten haluaisit korjata niitä? Tuliko ne kaikki esille jo tässä esitelmässä? Väärinkäsityksiä. No ehkä siinä, että miten, minkä kokoinen asteroidi on oikeasti uhkaava. Joo. No, aika paljon, no, mulla ainakin näkyy sille, puhelimassa, niin Google antaa näitä uutissuosituksia. Ja siellä näkyy aika paljon asteroidiuutisia yllättäen. Joo. Niin joka viikko löytyy sellainen, että joku, mikäli ei bussin kokoinen asteroidi, aina tulee tämä joku X-kokoinen, keksitään siihen uusi sana. Aivan. Että niitä tulee ehkä vähän silleen liikaa sitten, että nyt tämä bussin kokoinen asteroidi menee läheltä maalta ja niin edelleen. Että niihin vähän ehkä turtuu, että pitikö tästäkin nyt tehdä uutis. Ja läheltä maata. Mikä sun mielestä on ikään kuin riittävän läheltä maata niin, että siitä kannattaa jo kirjoittaa, koska väli näkee näitä, mitkä menee sitten useamman maakuun etäisyyden päästä vaikka. Niin, se on nyt periaatteessa kosmisesti läheltä maata, mutta... aivan superturvallisen etäisyyden päästä, ainakin tällä ohituksella tietysti, että mikä sitten se jatkossa on, se on sitten toinen kysymys, mutta että... Niin, joo, se on se toinen, että läheltä on... suhteellinen käsite. Niin on. Hyvä. Hei, kiitoksia tästä. Minä olen tyytyväinen kysymyksissäni. Ja vastauksiin, joita olen saanut sinulta näihin, niin me laitetaan tämä esitelmä YouTubeen ja Anne sanoi, että hän käy välillä vilkaisemassa siellä, jos sieltä tulee kysymyksiä, mäkin voin sitten, kun niitä sinne tulee, niin vinkata Annelle, että tulee vastaamaan kysymyksiä. Tällä kertaa meni näin, mutta näin se aina välillä menee. Kiitos tästä. 2 viikon kuluttua pääsee ääneen Heikki Oja, silloin keskustellaan Einsteinin perinnöstä. Kiitos.